näitä kenkiä on rakastettu hyvin paljon. Niin paljon, että ne on nyt niin kuin aivan loppuun käytetyt. Joten surukseni joudun heittämään ne roskikseen, mutta sain uudet tilalle. Tai ostin uudet tilalle. Lähdetään testaamaan sienimetsään, mitenkä vedenpitävät valjaselkäkengät toimii. Oletko sä valmis siitä? Mitä? Entäs Saaka? Entäs vähän turvoksissa oleva nenäinen Saaka? Koska Saaka otti ampiaisen kiinni suullansa. Niin Saakan majesteettinen nenä on nyt hieman enemmän majesteettinen. Mutta meillä turvotus alkaa jo laskea. Mun heppana. Sinä se et opi. Sinä se et ikinä opi. Saaka ottaa joka kesä kiinni ampiaisen suullansa. Eikä se ikinä sitä näköjään opi. Ja minä astuin eilen maanpiespesään ja tuli kätteen 4 pistoa. Nyt alkaa turvota. Pari viikkoa sitten pisti yksi ampiainen tähän samaiseen käteen ja käsi turposi 2-kertaiseksi. Parin päivän sisällä, niin katsotaanhan mitä tapahtuu 4 pistosta. Niin on kohta yhtä komea nenää kuin Saakalla. On. Niin on. Niin. Tämä näyttää aika läpitunkemattomalle metsälle, mutta mä ajattelen, että tässä metsässä mä en ole ikinä käynyt katsomassa. Että voihan se olla, että siellä vähän avautuu maasta. Tää ei tosi ole vielä hirveän vanhaa. Kauheen vanhaa kuusimetsää, mutta käydään katsomassa pääseekö siellä etenemään. Joo, tää on vähän liian tämmöistä tuoretta ja tiivistä, mutta tämä on erinomainen maasto. Muistuttaa koiria siitä, että mitä on ihmisen seuraaminen lenkillä. Ne on mulla kiinni vyötäisillä. Ja sit mä kuulen täällä eeleen, jos ne harhautuu minun polulta jonnekin, niin sitten ne jää jumiin. Joten Siperia opettaa. Tai Satu. Tai metsä. Sitten kun koira tulee semmoiseen puuristeykseen, niin sillä on 2 vaihtoehtoa. Se voi joko jäädä paikalleen, yrittää tulla puun väärältä puolelta, tai Saaka, kierrä. Oikein hienosti, hyvä koira, niin, hyvä hieno isonenäinen koira. Täällä me tässä taas kasvaa liikaa kortetta ja varpua. Tämä ei ole semmonen metsä, missä kasvas kantarelleja tai mustatorvisieniä esimerkiksi. Herkkutatit, kantarellit ja mustatorvisienet on niitä nyt, mitä mä enimmäkseen kaipailisin. Emme ole oikeanlaisessa metsässä. Into the forest we go. Ja katsos kuka se siellä. Heti 2 metriä, mutta voi olla. Yllättävän jämäkkä. Tämä on siis herkkutatti. Katsotaan ihan veiten avulla. Onko tää jalka tuntuu aika pehmeälle. Täällä on vähän näitä kavereita. Aika lailla syöty. Italiassahan ne sanoisivat tämmöisestä, että se on aivan täysin hyvä, mutta ja ei ne toukat siellä siis vaarallisia ole, mutta mulla on vähän semmosia pieniä kammoja
jotenkin hyönteissyöntiä kohtaan. Katsotaan, saako näistä irti jotain. Jotain kuitenkin. Ei on kyllä aivan läpisyöty. Harmillista. Ne on yleensä, siis nämä isoimmat, aika harvoin ihan aivan reikäinen. Niin aika harvoin löytää semmoisia tämmöisiä isompia herkkutatteja sille, että se olisi täysin puhdas. On muuten itikoita. Täytyy ehkä ottaa. Hei, täällä on, ei ollutkaan. Onpas. Täällä on tämmönen yksi kulmaus. Tää on. Tänne ei ole vielä kerennyt hirveästi. Joo, minä ja mun toukkakammoni, niin me pystytään hyväksymään tämä, että siellä on muutama reikä, mutta ei liikaa. Siis kyllä ihmisen paikka on metsässä. Ai että. Jos ei olisi näitä kavereita täällä näin paljon. Vielä ei ole hirvikärpäsiä. Olen kuullut, että nekin ovat jo tulleet, mutta vielä ei ole meihin surahellut. Mitä minä näen, kun löydän mustikoita? Ja se mitä mustikka näkee, kun minä löydän mustikoita. Siis ne on ihan valtavan kokoisia nämä mustikat. Ihan älytöntä. Ja niitä on tosi paljon. Onko pakko koiran tulla samalle apajalle? Minä löysin tämän apajan ensin. Ei ole pakko koiran tulla siihen samalle, kun äiti yrittää kerätä mustikoita. Niin. Sitä paitsi koiran karvoja tulee mustikoihin, kun sinä seisot noin lähellä. Tämä on taas semmonen homma, jossa ei tarvita yhtään koiraa. Nyt kuulkaa. Minä näen jotain keltaista. Kanno kanttarelle ja noita valtavasti. Mennään kahtomaan. Onne! Wow. Niitä on ihan mielettömän paljon. Ei me seitä siihen. En kestä. Mulla ei ole tarpeeksi isoja pusseja mukana. Ihanaa. Ja ne on isoja kuin mitkä. Oi että. Se mitä hyvä kuntoisia. Mahtava tilanne ihmisen elämässä. Siis sienten kerääminen pussiinhan ei nyt ole mitenkään päin hyvä juttu. En nyt välttämättä sitä suosi itsekään normaalisti, mutta mulla on semmonen kori, minkä mä otan mukaan, jos mulla ei ole niin hirveän pitkä kävelymatka ensin. Mutta koska me nyt lähdettiin vähän silleen vaan kävelleen kotoa, niin siinä on useampi kilometri kävelyä ennen kuin pääsee metsään, niin sen takia mä otin vaan reppuun pusseja, että mun ei tarvitse kantaa sitä koria. Ja nyt minua kaduttaa, kun minä en ottanut enempää pusseja. Koska minä en mahu. Mun pitää ehkä laittaa tämän reppuun vaan pohjalle. Nyt kun minä vielä löytäisin mustatorvisieniä, niin tämähän olisi täydellinen retki. Tuolla on joku tatti. Ei näytä herkkutatille, mutta käydään kahtamassa. Voi olla punikki. Hän on vanha punikkitatti. Hän on näitä haperoita hirveästi syönyt.
Mutta muistan lapsuudesta, että ukki keräsi kauheasti haperoita. Mä en ole niihin vielä oikein tutustunut hirveämmin. Se alkaisi olemaan myös tämmönen rouskuaika. Mä en nyt ihan varma, että onko tää semmonen niinku kalvashaavarousku. Vai minkä niminen, mutta rousku tämä on joka tapauksessa. Ja valkea maitiaisneste valuu. Mutta en ehkä nyt kerää näitä, koska näitä ei ole näkynyt paljon. Ja mulla pitäisi olla enemmän näitä pusseja. Näitä mä en halua kerätä repun pohjalle. Tää on valtavan kokoinen kuusi. Verrattuna näihin muihin ympärillä, vaikka nämäkin on vanhoja. Nämä puut. Mutta tää on oikein tämmönen mother tree. Huge. Oh, ihana. Terve. On herkkutatti. Sinne siis. Kiinte on. Päällisin puoli hyvän näköinen, mutta taas tää jalka tuntuu vähän pehmeälle. Katsomme veitsellä. Oi. Jalassa ei juuri mitään, lakissa vähäsen. Tämä lähtee matkaan. Hei, ei koira voi ruveta. Ei koira voi ruveta makkaamaan repun päälle. Herranen aika, kun se on täynnä sieniä. Pieni rontti. Pieni rontti yritti silleen, että tämä on hyvä peti. Niin, kohta lähdetään pois, kun hirveästi on itikoita. Hän on jo vähän liian elämässä pitkälle edennyt. Hei, semmonen ilmoitusasia, että 7-9.8.26, eli tulevan viikon perjantai, lauantai, sunnuntai, Kuopiossa järjestetään semmonen neulefestaritapahtuma ensimmäistä kertaa. Ja minä olen siellä pöydän kanssa, mulla on siellä Valtajan neuleet -kirja ja katson vielä, että mitä kaikkea mä otan sinne mukaan. Siellä on muitakin myyjiä. Siellä on valtavasti semmosia workshoppeja, haastatteluja. Allekirjoittanutkin on perjantaina, en muista enää mihinkä aikaan, mutta minua haastatellaan siellä tubettajan ja neulekirjailijan ominaisuudessa, käsityöläisen ominaisuudessa. Ja käykää kahtoo, tulkaa paikalle, jos neulominen tai lankakäsityöt ylipäänsä on lähellä sydäntä, niin siellä on paljon mielenkiintoisia tapahtumia. Tulkaa kahtoo ja kokemaan ja jututtamaan. Tämä se on aina mahtava tilanne huomata, kun täällä metässä vähän on ja pyörii ja innostuu kaikista sienistä ja muista, niin sitten putkahat jostain metsiköstä ulos ja se paikka, missä sä kuvittelit olevas, ei ole todellakaan siinä, mistä sä tulit ulos. Mä kyllä tiedän, missä mä olen, mutta sanotaanko, että minun kompassi pyörähti tuossa jossain puoli tuntia sitten niin hyvin ympäri, että on ihan toisessa suunnassa, missä minä kuvittelin olevani. Mulla on niin surkea suuntavaisto, että oho. Siis tässä on tämän päivän kerätty sato. Vattuja, litra ja vähän mustikoita ja kirsikoita ja herkkutatteja ja kanttarelleja. Niinkö vitsi mitä runsautta on tällä hetkellä tarjoilee puutarha ja luonto. Tää on ollut ihan täydellinen päivä. Mä olin pitkään metsässä, keräsin näitä luonnonantimia. Nyt mä kävin äsken siis saunassa. Mä aion viedä näitä saunaan kuivumaan, näitä kanttarelleja.
sitten mä keräsin tuosta puutarhasta. Ensimmäinen vuosi, kun mun kirsikka tekee niin kuin ihan järjettömästi marjoja. Ja ne on ihana, niin kuin niistä, se hillo oli niin täydellisen makusta niistä. Ne on hapankirsikoita, ei ole hyviä syötynä noin vaan. Ja niin kuin, tää yltäkylläisyys, runsaus, mitä tässä vaiheessa vuotta niin kuin meille tarjotaan, niin mulla loppuu sanat kesken siitä hommasta. Se on ihanaa, miten paljon runsautta on ympärillä. Ja tänä vuonna musta tuntuu, että pitkästä aikaa mä oon ollut mukana ajassa ja pystynyt nauttimaan siitä, pystynyt keräämään asioita ja säilömään niitä ja ollut silleen tehnyt niitä asioita silleen ilolla, ei suoritusperusteisesti, vaan silleen, että hei, nyt haluan lähteä keräämään kantarelleja. Ja sitten menin. Niin siihen ei niinku parhaiten asioiden tekemiseen ei vaadita suurta efforttia. Tämä on semmoinen asia, minkä mä oon nyt vasta alkanut tajuta, että silloin kun asiat pystyy menemään eteenpäin flowssa, ne lutviutuu silleen mukavasti, niin asioiden tekemiseen ei tarvita valtavaa pinnistelyä ja ponnistelua. Mä en siis, vaikka mä olin yli 12 vuotta siivousalayrittäjä, niin mä en silti hirveästi tykkää siivoamisesta. Varsinkaan kotonani. Niin nyt kun mä oon taas päässyt tänä päivänä olemaan tässä flowssa, niin mä vaan otin ja rupesin siivoamaan ilman, että mun piti tsempata itteeni silleen valtavasti, että nyt pakko siivota. Vaan mä vaan rupesin kassaamaan mattoja lattialta ja sitten mä vaan lastasin lattiat koiran karvasta ja pesin lattiat ja kopistelin matot ja tiskasin tiskit ja yhdenkin mulla on siisti kämppä. Ja se kaikki meni ilman, että mun piti pakottaa sitä. Niin musta tuntuu, että tässä on se jutun juoni siihen, millä tavalla minä haluan tätä elämää elää. Mikä tekee sitä kaikista vähiten stressaavaa.